Hei ja tervetuloa kanavalleni. Tämän tulkinnan aiheena on mitä seuraavaksi rakkauteen, eli mitä on seuraavaksi luvassa rakkauselämäänne. Meillä on täällä 4 pinoa, joista voitte valita. Ryhmässä 1 meillä on loppu, joka vapauttaa tilaa uudelle alulle. Ryhmässä 2 meillä on lempeiden sielujen välistä tunteiden ja ajatusten jakamista. Ryhmässä 3 meillä on kysymys, mitä menetimme. Sekä ryhmässä 4 aika jakaa. Joten voitte pysäyttää videon ja valita sellaisen ryhmän, joka vetää teitä eniten puoleenne. Joten pidemmittä puheitta aloitetaan tästä ryhmästä 1. Hei kaikki, jotka valitsitte ryhmän 1 ja tämän kortin. Katsotaan, mitä on luvassa teidän rakkauselämäänne seuraavaksi. Eli meillä on täällä pari oraakkelikorttia valmiina. Meillä on irtipäästäminen sekä vapaus. Mikään ei voi pysäyttää sinua. Reitti on selvä, jos haluat sen olevan. Eli näkisin tässä nyt teille avautuvan jonkinlaisen uuden polun sen jälkeen, kun vanha vaihe on tullut päätökseen. Eli näistä teemoista saan selkeästi, että teillä on siellä rakkauselämässänne jotakin saattanut tulla vasta tässä lähiaikoina päätökseen, tai sitten, että tässä nyt katsellaan sellaista uutta polkua ja suuntaa ja halutaan päästä jostakin sieltä irti sellaisista asioista, jotka eivät enää siihen elämään jotenkin kuulu ja jotka eivät enää ole hyväksi. Tässä voi olla kyse ihan ihmissuhteista, mutta myös sellaisesta, että jos on jonkinlaista asennetta, esimerkiksi pelkoa liittyen ihmissuhteisiin, tässä voi olla kyse siitä, että kuinka uskalletaan kohdata uusia ihmisiä, annetaanko itselle mahdollisuutta kokea tällainen uusi alku, että uskalletaanko katsoa sitä uutta polkua kohti ja avata niitä uusia ovia ja antaa itselle uusia mahdollisuuksia. Kyse voi olla sellaisesta, että tämä irtipäästäminen voi olla teille hyvin erilainen, voi tarkoittaa hyvin erilaisia asioita teille, ketkä valitsitte tämän ryhmän 1, että kyse voi olla niin monenlaisesta asiasta nyt, mikä sitten on tässä vapautumassa, mutta kuitenkin pääpaino näyttää olevan siinä, että jostain vapaudutaan jonkinlaisista kahleista ja rajoitteista, oli se sitten ajatusmalli tai jonkinlainen ihmissuhde, joka on tullut tiensä päähän, mutta voi toki myös olla kyse sellaisesta, että jos jokin johonkin tiettyyn ajatukseen ja tiettyyn energiaan ja ihmiseen on ollut vaikka hyvin kiinnittynyt ja tuntunut, että muita mahdollisuuksia ei jotenkin siinä ympärillä näy, niin täältä halutaan kertoa, että tämä ei ole ainut vaihtoehto ja jo saattaa olla, ja osalle saattaa olla hyväksi päästää tällainen joku aikansa elänyt asia ja asia, josta ehkä ihmissuhdekin, josta ei tunnu jotenkin tulevan mitään, niin, ja jonkinlainen etäisyys pysyy siellä teidän välissänne. Sellaiseen tilanteeseen halutaan kertoa tällainen viesti, että täältä olisi uusia mahdollisuuksia avautumassa, että te kaikki ratkaisut eivät ole siinä nyt nähtävillä välttämättä siinä tämänhetkisessä tilanteessa, mutta tässä olisi luvassa sellaista selkeyttä ja ehdottomasti näitä uusia alkuja. Mutta katsotaan täältä lisätietoja, että
Mitä ryhmä 1:lle on luvassa seuraavaksi rakkauselämään? Mitä seuraavaksi luvassa rakkauteen? Ryhmä 1. Mitä on luvassa seuraavaksi ryhmä 1 rakkauselämään? Meillä on täällä Pentaakkelien 2. Maljojen ritari. Pentaakkelien 10 sekä tuomio. Ja saisin täältä sellaisen viestin, että osalla saattaa olla sellainen tilanne, että on lähdössä jopa pitkäaikaisestakin suhteesta. Niille, jotka ovat harkinneet lähtöä pitkäaikaisesta suhteesta, niin sellainen tilanne, että tässä saattaa olla joku henkilö, joka tahtoisi jotenkin teidät heti sieltä suhteesta tavallaan jollain tavalla tulee mieleen, että pelastaa. Joillain saattaa olla sellainen tilanne, että jostain vanhasta ihmissuhteesta tulisi päästä irti ja siellä on joku henkilö elämässä, joka tahtoisi jotenkin alkaa heti uuteen ja aloittaa tällaisen uuden alun teidän kanssanne tällaisen vaikean vaiheen ja kenties päättyneen vaikean suhteen jälkeen, niin täällä olisi luvassa sellainen uusi alku, jossa on joku henkilö, joka todella haluaisi olla perhettä jopa kanssanne tai olisi tällainen, täällä on jotenkin hyvin vakaa mieli tässä, joka teitä sitten lähestyy ja saattaisi haluta ryhtyä ihan suhteeseen kanssanne, niin ihan vakavalla mielellä. Mutta tämä on vain osalle, eli tällainen viesti, että täältä nyt ehkä sellainen uusi kumppani sitten voisi olla kumppaniehdokas tässä nyt näkyvissä tämän entisen syklin päätyttyä. Ja osalle sitten näyttäisi siltä, että jos on oltu jonkin aikaa jo sinkkuja, niin täällä nyt olisi tulossa joku henkilö, joka myös tahtoisi tällaisen jopa ihan suhteen kanssanne. Eli tällainen henkilö, jolla on romanttisia tunteita ja joka on jollain tavalla vakavissaan ja haluaisi aloittaa ihan suhteen, mutta täällä voi olla vaikeuksia sitten päästä irti tietynlaisista peloista, eli kun ollaan ehkä totuttu siihen omaan vapauteen ja olemaan omassa energiassa ja omassa tilassa, niin saattaa tuntua hieman hämmentävältä ja jopa pelottavalta sitten hypätä mukaan tällaiseen jopa perhe-elämään tai jonkinlaiseen uuteen vakaaseen suhteeseen. Ja täällä nyt täytyisi jonkinlainen päätös tehdä, että ollaanko valmiita aloittamaan sellainen uusi elämä, kenties tämän uuden ihmisen kanssa, ja jonkinlainen valinta, kuten täällä Pentaakkelin 2, niin jonkinlainen valinta pitäisi tehdä tämän vanhan ja uuden vaiheen väliltä, että tämä irtipäästäminen jotenkin kuvaa sellaista, että täytyisi saada sellainen tasapaino, joko että eteenpäin täytyy mennä, mutta mennäänkö sitten joko ilman tätä uutta tarjousta vai heittäydytäänkö tähän uuteen tarjoukseen, mutta elämä jatkuu joka tapauksessa, mutta siellä juuri puretaan jotain menneitä malleja ja rakenteita ja olette siirtymässä nyt tällaiseen seuraavaan
seuraavaan vaiheeseen, jossa joku merkityksellinen ihmissuhde ja tällainen tarjous vakaasta suhteesta. Ja tässä ei tule niinkään kovin sellaista kevyemmän suhteen energiaa, että täällä olisi ihan tasapainoinen rakkaussuhde kyseessä, joka tässä seuraavaksi olisi teidän elämäänne tulossa. Katsotaan vähän lisätietoja. Ryhmä 1. Mitä seuraavaksi luvassa rakkauteen? Mitä seuraavaksi luvassa rakkauteen? Ryhmä 1 rakkauselämä. Meillä on täällä siis sauvojen 3. Sauvojen lähetti sekä ylipappi. Ja jollain voi olla tosiaan sellainen tilanne tässä rakkauselämässä, että jopa olette jonkinlaisesta liitosta tai suhteesta lähtenyt tässä. Tämän pitäisi olla sellainen pinnalla oleva asia nyt jollain tavalla. Halutaan jotenkin jättää mennyt taakse ja siirtyä tällaiseen uuteen alkuun ja uusiin maisemiin. Täällä näkyy, että täällä on sellainen halu löytää uutta ja uutta suuntaa. Ja näkyy, että on jotenkin ajankohtaista miettiä näitä vanhoja sitoumuksia tai jonkinlaista, täällä puretaan sellaista vanhaa energiaa, puhdistetaan ja päästetään irti sellaisesta, mitä ette voi enää kantaa mukananne. Ja täällä tulee sellainen viesti, että tulisi miettiä sitä, että mikä on parhaaksi teidän omalle hyvinvoinnille. Mutta täältä nyt joku haluaisi tulla elämään ja hieman antaa teille sellaisen auttavan käden, kurottaa teitä kohti. Ja tämä henkilö todella haluaisi olla teille läsnä. Ja saan sellaisen kuvan, että monella teistä saattaa olla myös lapsia tässä tilanteessa. Ja silloin tämä pohdinta on jotenkin sellaista, että tulee ottaa huomioon, että pohditte kyllä tarkasti, kuka siihen kuvioon tulee nyt sitten ehkä jopa uutena ihmisenä mukaan. Ja ehkä tämmöinen vakava suhdekin, joka ilmaantuu, niin voi olla aika uusi tilanne sitten siellä perhe-elämänkin kanssa. Mutta täältä välittyy kuitenkin sellainen kaiken uuden keskellä, uusien alkujen ja polkujen keskellä, ja uuden oppimisen ja vanhasta irti päästämisen keskellä näkyy sellaista seesteisyyttä ja rauhaa, että ei ole jotenkin kiire missään asioissa ja etenemisessä, että tässä on hyvin tasapainoinen ja harmoninen energia. Mutta seuraavaksi tässä selkeästi näkyy, että pohditte sitä, että tulisiko ottaa tällainen hyvältäkin vaikuttava tarjous vastaan ja kuinka edetä tämän uuden mahdollisuuden kanssa. Katsotaan vähän vielä lisää, mitä on seuraavaksi luvassa teidän rakkauselämään. Ryhmä 1. Meillä on täällä muutos. Ja katsotaan vielä täältä ryhmä 1, mitä seuraavaksi rakkauteen.
Mitä on luvassa? Mitä on luvassa ryhmä 1? Meillä on leikkisyys sekä ilmeisesti toinenkin kortti, huomasin juuri. Eli nauru on parasta terapiaa. Pitäkää yhdessä hauskaa ja muistakaa, että rakkaus on paras parantaja. Ja meillä on täällä anna kiitosta näistä siunauksista, rakkaudellisista siunauksista, jotka ovat tulossa tiellesi. Tiedä, että ansaitset olla ja saada kaikkea sitä, mitä sydämesi halajaa. Eli täällä nyt jotenkin halutaan toivottaa sellainen uusi ja ilontäyteinen rakkaudellinen vaihe elämään, kenties jonkun vaikean ja synkeämmän vaiheen päätteeksi. Halutaan kertoa, että täältä nyt on jonkinlainen uusi alku, uusi vaihe avautumassa, jolle nyt on jostakin syystä vapautunut tilaa. Tämä voi olla energeettinen asia ja muutos, mutta se voi liittyä myös niihin elämäntilanteisiin ja mistä ollaan päädytty sitten päästämään lopulta irti. Ja tämä muutos sitten tuo tätä tällaista onnea elämäänne, jossa tulette saavuttamaan sitä, mitä olette kaivanneet. Ja kenties juuri tällaista, täälläkin puhutaan tästä, että naurusta ja että on hauskaa jonkun kanssa, että se on hyvin parantavaa. Ja kokisin, että tämän ehkä vaikeankin vaiheen jälkeen on hyvin parantavaa kokea sellaista rakkautta, jossa on mukava olla, hauskaakin olla toisen kanssa ja jotenkin täältä tulee tällainen helppo olla, että niin hyvä ihmissuhde, että siinä on jotain terapeuttista. Tässä voi myös olla luvassa teidän rakkauselämään, että joillekin teille saattaa olla luvassa, että jos teillä on jonkinlainen terapia olemassa, niin ehkä näitä ihmissuhteisiin ja parisuhteisiin liittyviä asioita käydään nyt sitten tässä tulevaisuudessa jotenkin läpi terapeutin kanssa ja käsitellään jotakin asioita siellä rakkauselämän muutoksia käsitellään erityisesti ja se tuokin tällaista vapautumista niistä menneisyyden kahleista ja jostain vanhasta taakasta ja vanhasta kivusta ja halutaan sitä muutosta kohti tätä tällaista iloa ja onnea ja mahdollisuutta ehkä jopa rakastaa uudelleen ja tulla rakastetuksi, että kaikkea sellaista, jossa on ollut jonkunlaista taakkaa ja puutetta, niin siitä halutaan nyt teidän päästävän irti ja jakavan jonkun kanssa sellaista uutta ajatusmaailmaa, uusia ajatuksia ja löydöksiä sieltä itsestä ja omasta muuttuvasta ajattelusta ja suhtautumisesta. Sekä myös saattaa olla, että monella teillä on nyt sellainen erityinen ihminen, jonka kanssa kokea erittäin hyviä kokemuksia ja saada sitä iloa elämään, joka sitten jotenkin parantaa näitä vanhoja energioita ja korvaa sen tällaisella hyvällä. Että joku lämmin ihminen tuolta sen maljojen ritarin kanssa aiemmin näkyikin. Ryhmä 1. Mitä on luvassa seuraavaksi? Mitä seuraavaksi rakkauteen? Ryhmä 1. Meillä on täällä maljojen 3. Narri. Kuu. Sekä pentakkelien ässä. Ja täältä nyt nousee hyvin sellaiset energiat, että täällä on tällaista
itsenäisyyttä ja itsenäistymistä ja halu kohdata uusi elämä. Ja täällä on hyvin feminiininen energia, löydetään jotenkin itsensä uudestaan ja tutkitaan niitä omia haluja ja jotenkin annetaan itselle aikaa ja arvostetaan itseä niin, että halutaan nyt löytää jotakin hyvää ja erinomaista siihen omaan uuteen elämäänkin kenties, koska koetaan, että nyt ansaitaan hyvää ja jotenkin tiedostetaan se ja annetaan sitä kiitosta itselle. Ja täällä myös näkyy tällaista kohtaamisia muiden kanssa. Nämä voivat olla uusia tuttuja, mutta voivat olla myös ystäviä, joiden kanssa nyt vietetään aikaa ja koetaan sitä terapeuttista, leikkisää ja nauravaista aikaa, että hauskaa pidetään muiden kanssa. Ja täällä narrikortissa myös ollaan jo katse kohti sitä uutta. Tämä narrikortti on kuitenkin tarkoittaa juuri sitä uutta alkua elämässä. Tarotin ensimmäinen kortti ja siellä on jo selkeästi tällainen kaipuu uuteen, kaipuu johonkin muutokseen, että kuten tuossa pieni merenneitosadussa, tämä Ariel on valmis jättämään sen vanhan elämän ja pyrstön sinne veteen, ja hän on valmis nousemaan maalle ja kohtaamaan tämän uuden elämän, joka hänelle jotenkin sitten on sellaista, mitä hän halajaa ja kaipaa ja minkä hän tahtoo sitten kokea tällaisen uuden elämän. Ja hän on valmis siihen. Täällä näkyy, että seisotaan tällaisella sillalla ja ollaan kulkemassa kohti sitä uutta ja jättämässä taakse hyvin konkreettisesti se vanha. Eli jotakin nyt jää, sellaista, jota olette pitkään kantaneet mukananne. Joko tämä on joku tunne tai ajatus, jonkinlainen este tai vain vanha asia, joka sieltä nyt sitten jollain tavalla vaan jää taakse. Ja kohtaatte tämän uuden alun jotenkin uteliaana ja täällä selkeästi halutaan nyt sellaista jotain konkreettista, jotain uutta ja materiaalista, sellaista, että se ei ole ihan vaan siellä mielen tasolla enää joku idea tai haave tai toive, vaan halutaan jotain sellaista todellista ja kestävääkin kenties, että hyvin sellaiset vahvat energiat ja päättäväiset energiat nousevat tästä ryhmästä, että ollaan hyvin vakuututtuja jo siitä, että mitä siihen elämään todella kaivataan. Ja on tulossa tällaisia konkreettisia asioita, että jos olette vaikka haaveilleet jostakin henkilöstä ja toivoneet kenties joltain suhteelta, että se johtaa johonkin, niin selkeästi tässä, mitä seuraavaksi on tulossa, niin ei enää odoteta, että asiat jotenkin realisoituvat ja niistä tulee todellisia, vaan otetaan vastaan vain se, joka selkeästi johtaa johonkin, että ei haluta enää pitää vaan niistä mielikuvista ja haaveista kiinni, vaan lähdetään siellä konkreettisesti toteuttamaan niitä haaveita todeksi, että tehdään se, mikä voidaan tehdä ja mennään sellaisia polkuja pitkin, jossa tällaiset sillat ovat olemassa, että ei yritetä kahlata tuolta veden läpi, vaan että käytetään ne mahdollisuudet, joita selkeästi siinä on ja mitkä ovat hyväksi itselle ja jotka toimivat tällaisena ilona elämälle, että ei sellaista, joka ei tue teidän hyvinvointia ja onnellisuutta, vaan että toivotetaan sellaisia asioita siihen elämään sitten, jotka ovat hyväksi ja jota itse toivotaan. Katsotaan vähän lisää. Ryhmä 1. Mitä seuraavaksi rakkauteen? Mitä seuraavaksi ryhmä 1?
Meillä on täällä onnenpyörä. Maljojen rouva, Maljojen kuningatar sekä uudelleen tämä sauvojen lähetti. Eli jotain tässä nyt opetellaan uutta ja tuntemaan uudella tavalla ja uusiakin tunteita ja hyvin myönteisiä ja kauniita sellaisia. Täällä on paljon tätä veden energiaa, jotenkin nousee läpi tällaista feminiinisyyttä ja lämpimyyttä ja jonkinlaista pehmeyttä, että hyväksytään omia tunteita ja ehkä tullaan hieman tunteellisemmaksi ja jopa romanttisemmiksi. Halutaan jotenkin vaalia tätä tällaista feminiinistä luovaa puolta ja sitä omaa kykyä tuntea erilaisia asioita, että hyväksytään sekä tunnistetaan, annetaan jonkinlaista kiitostakin niistä omista tunteista, että ne toimivat kuitenkin sellaisena kompassina, joka sitä suuntaa on luomassa ja vie teitä eteenpäin, että se, että mikä teistä tuntuu minkäkinlaiselta, niin se juuri ohjaa siinä, että mikä on tämä uusi suunta, että kun halutaan itselle hyvää ja omaa parasta, niin silloin niin näitä tunteita tulisikin kuunnella ja antaa niiden jotenkin toimia sellaisena kompassina ja johdattaa sinne, että mikä on sellainen uusi alku, joka teistä itsestänne tuntuu hyvältä. Mutta leikkisyyttä ja naurua sekä tätä ystävien tai muiden mukavien ihmisten kanssa vietettyä aikaa täällä on luvassa selvästikin. Myös täällä meillä oli näitä ilmapalloja, eli jonkinlaista keveyttä ja iloa on luvassa seuraavaksi, kenties jonkin synkemmän vaiheen päätyttyä. Ja täällä on luvassa juhlaa ja aihetta juhlaan, jonkinlaista uutta alkua. Ja kuten tuolla aiemmin näkyi, se henkilö, jonka tarjousta tulisi todella harkita, sillä se on hyvin vilpitön ja sydämellinen tarjous. Sekä täältä nyt osuu silmääni tämä joulun aika, johon tämä nuoli osoittaa. Eli joulun ajassa saattaa olla erityisesti tuossa joulukuussa sitten jotain mielenkiintoista suurempaa muutosta tämän numeron 8 kanssa, niin muutosta siinä joulun alla ja joulun tienoilla. Ja tulisi muistaa, että ansaitsette elämässä ja ihmissuhteissa hyvää ja nauttia elämästä. Mutta tässä oli teidän tulkintanne tällä kertaa. Jos olette kiinnostuneita henkilökohtaisesta tulkinnasta, löydätte sähköpostiini tuolta videon tiedoista ja voitte laittaa yhteydenottopyynnön sähköpostiini. Mutta tavataan taas seuraavan videon parissa. Hei hei, ryhmä 1! Hei te, jotka valitsitte ryhmän 2 ja tämän ajatusten sekä tunteiden vaihdon kortin. Eli katsotaan, mitä on luvassa rakkauteen. Aloitetaan täältä. Ryhmä 2. Mitä on luvassa seuraavaksi rakkauselämäänne? Meillä on täällä kauneus. Ja katsotaan vielä täältä pakasta, mitä teillä on luvassa rakkauteen seuraavaksi ryhmä 2. Meillä on luota. Muutos tapahtuu hyväksynnän kautta. Kun hyväksyt tilanteen, se muuttuu automaattisesti. Eli jonkinlaista viestiä siitä, että tulisi nyt luottaa siihen, että asiat järjestyvät ja
tässä nyt seuraavaksi, mitä on edessä, että tässä kuitenkin on selkeästi kauneutta ja jonkinlaisia läheisiä ihmissuhteita ja jotenkin tällaista samanhenkistä henkilöä siinä joko tulossa seuraavaksi tai sitten siellä on jo joku sellainen erityinen ihminen, jonka kanssa on tällainen kaunis rakkaussuhde, jossa yhteisymmärrystä on ja tätä luottamusta ja jotenkin tulisi antautua sitten näille energioille tässä lähitulevaisuudessa ja tässä hetkessä. Mutta katsotaan täältä lisätietoja tästä teidän tilanteestanne, eli mitä on seuraavaksi luvassa rakkauselämäänne ryhmä 2. Mitä on seuraavaksi luvassa rakkauteen? Meillä on täällä sauvojen 4. Sauvojen lähetti. Pentakkelien 9. Sekä miekkojen kuningatar. Täällä nyt tulee sellaista viestiä, että jonkun kanssa tulisi avata tätä sydäntä ja puhua tunteista. Ja näkisin, että tämä voi olla sellaisille, ketkä ovat suhteessa, niin sellainen viesti, että jos on jonkinlaista toivetta muuttaa siinä suhteessa jotakin tai että asiat jotenkin etenisivät välillänne, halutaan siis jonkinlaista muutosta ja myöskin tulisi hyväksyä tämä tilanne ja tämä henkilö, joka siellä elämässä on, niin sellaisena kuin hän on ja jotenkin kohdata se toinen sillä lailla, kuten haluttaisiin itse tulla kohdatuksi ja tulisi jotenkin vuorovaikuttaa näistä tunteista ja kenties saada toisenkin tunteista hieman selkoa. Tässä on jonkinlaista uutuutta tässä tilanteessa tai toivetta jollekin muutokselle ja uudelle, mutta täältä myös nousee sellaiset tuoreen suhteen energiat sitten. Voi olla aika usealla sellainen tilanne, että ollaan tavattu joku henkilö tässä ja haluttaisiin sitten alkaa puhumaan enemmän siitä, mitä tunnetaan ja kommunikoida niitä tunteita ja ajatuksia. Halutaan jonkinlaista suunnanmuutosta ja täällä on paljon tätä läheisyyttä ja intiimeyttä. Halutaan kohdata toinen ja toisen tunteet sekä täällä näkyy paljon tällaista välittävyyttä ja läheisyyttä ja jonkinlaista välittömyyttä siitä, että halutaan informoida niistä tunteista toista kohtaan tai toiveista, että mihin suuntaan tässä mennään. Ja täällä on jonkinlainen halu tulla nähdyksi ja kuulluksi. Ja täällä on tällaista innokkuutta ja jonkinlaista intohimoisia tunteita. Halutaan vähän tällä jonkinlaisella pensselillä nyt maalata ja päättää, minkä näköinen yhteys tästä yhdessä tehdään ja suunnitellaan kenties jonkun kanssa tulevaisuutta, kaivataan sellaista vaurautta siihen suhteeseen ja halutaan jotenkin vaalia sitä suhdetta tähän johonkin läheiseen ihmiseen. Ja jotenkin näkisin nyt, että seuraavaksi tähän rakkauselämään niin on luvassa sellaista jopa sitoutumista johonkin henkilöön tai jotenkin tämä suhde syvenee ja muuttuu sellaiseksi läheisemmäksi.
Ja tämä kumppani nyt sitten, joka siinä elämässänne joko on tai on tulossa, niin hän on hyvin viehättynyt ja näkee teidät kauniina ja erityisenä. Ja nämä ovat hyvin vastavuoroisia, nämä tunteet selkeästi molemmilla, vaikka sieltä jonkinlaista eroavaisuutta saattaa väliltänne löytyä. Tämä kumppaninne myös voi olla sellainen viesti joillekin, että tämä kumppaninne myös pitää teitä niin viehättävänä, että siellä saattaa olla sellainen pelko, että myös muutkin uskotaan, että muutkin myös näkevät tämän teidän viehättävyytenne ja kauneutenne. Ja tässä saattaa olla jonkinlaista pelkoa siitä, että pysyttekö te tässä suhteessa ja oletteko te varmasti yhtä lailla kiinnostunut, sillä hän kokee jonkinlaista kilpailua. Ja tässä tulee juuri se, että tulisi kommunikoida sitten tästä molemminpuolisesti näistä tunteista, ja tätä luottamusta tulisi olla tähän toiseen ja toisen kiintymykseen. Että jonkinlaisilta peloilta ja sellaisilta ajatuksilta ja kuvitelmilta tulisi katkaista siivet hyvin aikaisessa vaiheessa, ettei muodostu jonkinlaisia väärinkäsityksiä, että tässä seuraavaksi nyt näkyy, että jonkun kanssa nyt käydään sellaista keskustelua ja jopa ehkä tutustumista tai jotain näistä tunteista puhutaan ehkä enemmän kuin ennen ja jotenkin päästään kosketuksiin täältä pintaa syvemmältä tähän henkilöön, mutta katsotaan hieman lisää ryhmä 2. Mitä on seuraavaksi luvassa rakkauteen, ryhmä 2? Ja täällä myös tulee sellainen viesti, että voi olla myös niin päin, että itse kyseenalaistetaan jotenkin sitä, että ollaanko todella sen toisen henkilön jotenkin arvoisia. Pelätään ehkä, että ei olla riittävän hyviä ja viehättäviä tai jotenkin vastaavaa. Että siellä voi olla vähän sellaista itsensä kyseenalaistamista, niin tästä jotenkin tulisi tämän toisen kanssa sitten puhua ja niitä epävarmuuksia kohdata, että näkyy tällainen hyvin hellä ja lämmin yhteys jonkun kanssa, jossa sitten tässä nyt seuraavaksi niin niitä sellaisia epävarmuustekijöitä on selkeästi sulamassa väliltänne pois, mutta katsotaan vähän lisää. Eli meillä on täällä pentaakkelien 8, pentaakkelien 4, pentaakkelien 3 sekä maagikko. Eli meillä on jostain syystä nyt hyvin paljon tätä pentaakkelien energiaa täällä. Voi olla jonkinlaista suhteen alkupuolta, mutta myöskin ihan parisuhteessa niin jonkinlaista sitoumusta ja sellaista yhteistä suhteen syventämistä, että puhalletaan yhteen hiileen ja halutaan jotenkin työskennellä tämän suhteen eteen ja jotenkin tehdään tätä yhdessä, että tämä on jotenkin sellainen yhteinen asia ja projekti, että tästä muodostuu juuri sellainen kuin te yhdessä siitä teette, että jotenkin sellaista oman näköistä, että asiat hakeutuvat nyt paikoilleen ja tässä on sellaista vakautta ja yhteistyötä. Halutaan jotenkin vuorovaikuttaa selkeästi ja tehdä toiselle sellainen kotoisampi ja turvallisempi olo siinä suhteessa ja halutaan myös jotenkin pitää kiinni siitä suhteesta ja tästä toisesta henkilöstä, että nähdään se sen arvoisena. Täältä nousee myös sellainen viesti, että tämä kumppani tai sitten te itse saatatte olla niin keskittyneitä
työhön tai jonkinlaiseen omaan projektiin, myös ihan itsenäisiin omiin asioihin, että tavallaan se saattaa tässä suhteessa nyt luoda sellaista epävarmuutta ehkä siitä, että jotenkin tämä kun huomio ei ehkä ole samalla tavalla siinä kumppanissa tai tässä uudessa tuttavuudessa, kenen kanssa ollaan jossain yhteyksissä ja kenties tapaillaan, niin jotenkin tämä, että on kiireistä nyt jollain työ- tai opiskelurintamalla, niin se saattaa aiheuttaa nyt sitten epävarmuutta toisessa, että onko jokin muuttunut ja sitten näitä keskusteluja tulisi käydä. Mutta tässä näkyy nyt hyvin lämmin kontakti jonkun kanssa ja jos tämä on uusikin henkilö, niin tässä jotenkin tehdään sellaista yhteen hitsautumista, jossa se toinen tulee jotenkin vielä läheisemmäksi ja tutummaksi. Mutta selkeästi täällä nyt sitten joko pidemmässä suhteessa tai jo vakiintuneessa suhteessa tai sitten tällaisessa uudessa syventyvässä suhteessa, niin kaivataan sellaista yhteistä aikaa ja puhumista, että kerrotaan niistä omista ajatuksista ja tunteista, mitä tällä hetkellä on. Mutta katsotaan sitten vähän lisää, mitä teille on tulossa nyt seuraavaksi, mitä teille on luvassa nyt seuraavaksi rakkauteen. Ryhmä 2. Meillä on täällä unelmien manifestointia. Ja katsotaan ryhmä 2. Ja meillä on täällä uudestaan tämä manifestoidaan ihmeitä ja täällä manifestoidaan unelmia. Mielenkiintoista. Eli joku haave on pian tulossa todeksi. Luota sydämeesi ja jatka sen johdatuksen seuraamista. Kuten tässäkin kortissa puhutaan tästä unelmien, jonkun haaveen manifestoitumisesta ja tulosta todeksi, niin täällä puhutaan tästä aivan samasta. Ja kuten tuolla äsken meillä oli se luottamuskortti, niin tulisi luottaa nyt sydämeen ja jonkinlaiseen johdatukseen. Eli jotain nyt ehkä jopa yhdessä manifestoidaan, tai sitten täältä manifestoidaan jonkinlaista vakautta johonkin suhteeseen, josta halutaan pitää kiinni. Voi olla, että manifestoidaan joku tällainen uusi läheinen ihmissuhde todeksi, jotta tulisi sellainen samankaltainen, yhteen sopiva kumppani rinnalle. Ja myöskin kun täällä puhutaan tästä ajatusten ja tunteiden jakamisesta, niin ehkä kannattaa tosiaan, jos on jokin epävakaampi tilanne tai ei ole sellaista sopivaa kumppania siinä nyt elämässänne, niin ehkä tämä on loistavaa aikaa nyt sitten manifestoida ja puhua ääneen tai kirjoittaa paperille niitä ajatuksia ja tunteita, että juuri näistä unelmista ja haaveista, että mitä toivottaisiin nyt universumilta manifestoituvaksi tähän todellisuuteen. Eli nyt olisi sellainen hetki, että näitä asioita jotenkin saisi pyytää ja jonkinlaista ehkä jonkinlaista manifestointipäiväkirjaa kannattaisi pitää tai vastaavaa, että sanoittaa niitä omia toiveita ja haaveita, niin täältä sitten voisi sellainen tulla todeksi. Katsotaan lisätietoa.
Ryhmä 2. Mitä seuraavaksi rakkauteen? Mitä on seuraavaksi luvassa? Meillä on täällä pentaakkelien 3 uudelleen. Hallitsija. Maailmakortti. Sekä miekkojen 6. Eli näkisin, että tässä voisi olla kyseessä jonkinlainen toive siitä, että löydetään joku erityinen henkilö ja tämä nyt sitten manifestoituisi. Eli jostain sitten tupsahtaisi elämäänne sellainen sopivanlainen kumppani ja toivotun mukainen ja sitten siinä olisi ainekset tällaiseen vakaaseen ja pysyvään suhteeseen ja täältä tulee nyt jotain sellaista, että tässä suhteessa on jotain erityistä ja tässä henkilössä on jotain erityistä ja halutaan sellaista vakautta yhdessä, eli täältä nousee sellainen kaipuu sellaiseen vakauteen ja jotenkin suhteessa etenemiseen, toivotaan jotakin siltä yhteiseltä tulevaisuudelta, niin täällä on nyt paljon sellaista samalla aallonpituudella oloa ja etenevää energiaa, eli jotakin tulee täydeksi ja joitakin näitä toiveita ja unelmia nyt sitten täyttyy jonkun kanssa. Täällä myös näkyy sellainen, että saatatte matkustaa jonkun kumppanin kanssa jonnekin kenties ulkomaille, mutta tämä voi olla myös jonkinlainen muu romanttinen lomamatka ja tämä saattaa myös vauhdittaa sitä eteenpäin menemistä ja sellaista kiintymystä, jotenkin hitsaannutaan yhteen lujemmin ja se voisi olla monelle sitäkin, että jos tämä ei ole vielä ihan sellainen kumppani, niin sitten tämän matkan myötä ja tällaisten yhdessä käytyjen keskusteluiden myötä, niin tämä suhde saattaa vakiintua, että täällä on paljon sellaista vakaata energiaa ja muutosta sellaiseen suuntaan, että kiinnittäydytään siihen suhteeseen enemmän ja tämä kiintymys toiseen kasvaa. Tässä myös nousee joillekin sellainen viesti, että taustalla saattaa olla sellaisia ihmisiä, jotka eivät välttämättä ihan hyväksy tätä suhdetta tai se aiheuttaa jonkinlaista negatiivisuutta ja jopa kateutta. Ja kuten sanoin aiemmin, että täällä saattaa olla jonkinlaisia eroavaisuuksia ja jotenkin taustoissa tai vastaavassa, että joissain henkilöissä sitten jostain syystä ei ehkä ihan herätä sellaista hyväksyntää. Kyse voisi olla myös kateudesta. Ja jokin tässä nyt on sellaista, ehkä ne ovat nämä yhteiset matkat tai sellainen hyvä yhteensopivuus sitten kuitenkin, joka saattaa aiheuttaa joissain henkilöissä sellaista närkästymistä ja jollain lailla kiinnittää ainakin heidän huomionsa nyt sitten. Mutta tässä suhteessa ei muita oikeastaan huomata, että täällä ollaan niin keskitytty toisiinsa, että siellä taustalla olevat ihmiset sitten niin saattavat jäädä hieman omaan arvoonsa. Mitä on luvassa rakkauteen? Ryhmä 2. Meillä on täällä sauvojen 2.
aurinko sekä maljojen 9. Eli jonkinlainen toive tosiaan tämän maljojen 9 kanssa sekä auringon kanssa niin on toteutumassa ja juuri tämä manifestointi. Eli jonkinlainen toive nyt sieltä toteutuu, joku mistä olette haaveilleet, joku parisuhteeseen tai romanssiin liittyvä haave. Täällä on nyt onni myötä ja joillekin se voi tarkoittaa tällaista matkaakin jonnekin, kenties lämpimään tuonne maailmalle, että yhteinen matka, joka lähentää näitä kahta henkilöä sitten. Ja täältä nyt nousee myös tällainen mökillä olo. Täällä on tällaisia mukavan näköisiä taloja, jossa jotenkin on tällainen kodikas tunnelma. Ehkä se on tämä olkikatto, mikä sen tekee, mutta sekä vaunut on kahteen kertaan täällä. Eli jonkinlaista matkaamista nyt sen kumppanin kanssa sitten tehdään ja päästään tällaisille lomamatkoille tai mökkeilemään, mikä on sitten jotenkin lähentävä kokemus, sellaista erityistä yhteistä aikaa ja ollaan lomatunnelmissa ja on aikaa keskittyä vain toisiinsa. Tällaista kodikkuutta ja lämpöä on tämän takan kanssa. Täältä tulee sellainen viesti vielä osalle, että jos on toivottu sellaista yhteen muuttamista jonkun kanssa, niin sekin, jos se on tällainen haave, mitä manifestoidaan, niin tulisi tässä nyt seuraavaksi vaiheeksi niin mahdolliseksi teille näiden vaunujenkin kanssa, niin siellä tai kärryjen kanssa, niin siellä voi tällaista muuton energiaa olla. Eli tämän ryhmän teema selkeästi on sitä, että otetaan jonkinlaisia askelia sitten eteenpäin siinä suhteessa, että mikä se ikinä teille sitten, ketkä katsotte, niin onkaan, että voitte olla monenlaisessa eri vaiheessa nyt siellä jonkun ihastuksen tai kumppanin kanssa, että mikä on se seuraava etappi, niin selkeästi se on sieltä seuraavaksi tulossa. Ja tässä oli kaikki, mitä näin teille tällä kertaa. Toivottavasti piditte tästä tulkinnasta. Ja jos teitä kiinnostaa henkilökohtainen tulkinta, niin voitte laittaa minulle yhteydenottopyynnön sähköpostiini, jonka löydätte tuolta videon tiedoista. Ja tavataan taas seuraavan tulkinnan parissa. Joten hei hei ryhmä 2! Hei te, jotka valitsitte tämän ryhmän 3 sekä tämän Mitä menetimme kortin. Ja katsotaan, mitä on luvassa seuraavaksi teidän rakkauselämäänne. Mitä on tulossa seuraavaksi rakkauteen. Meillä on täällä parantuminen ja katsotaan vielä näistä, mitä on seuraavaksi luvassa rakkauteen ryhmä 3. Meillä myös näkyy täällä tämä kortti, joka on kääntynyt ympäri, eli voimakortti. Mutta otetaan täältä ennemmin tämä, joka täältä tuli sitten. Antaudu. Eli välillä on aikoja, jolla meidän täytyy luopua jostain vanhasta ennen kuin uutta voi tulla elämiimme, eli päästä irti ja kaikki järjestyy. Tällainen viesti. Ja täällä on tällaista irtipäästämistä, kuten täällä mainitaan, sekä että jostain vanhasta tulisi luopua sekä että kaikki järjestyy, niin meillä on myös täällä tätä luopumista tai jonkinlaista menetystä. Mietitään, että mitä menetettiin. Että joko jotain on todella menetetty tai sitten kun se on tällä tavoin kysymysmerkillä, niin vai menetettiinkö mitään. Eli täällä on varmasti kumpaakin tilannetta tässä ryhmässä, mutta tässä on nyt seuraavaksi sitten paikallaan joka tapauksessa tällaista paranemisen teemoja
ja paranemisen aikaa. Eli jostain asiasta, josta on jouduttu luopumaan ja joku vanha asia siellä päättynyt, niin siitä nyt sitten tarvitsisi tällaista omaa aikaa ja työtä tehdä sen eteen, että paranee tästä jonkinlaisesta sydänsurusta. Ryhmä 3. Mitä on seuraavaksi luvassa? Ryhmä 3. Mitä on luvassa rakkauteen seuraavaksi? Ryhmä 3. Meillä on täällä sauvojen lähetti, kuolema, miekkojen 3 sekä sauvojen 2. Ja kuten täältä näkyy, että jonkinlainen luopuminen tai menetys tai irtipäästäminen on siellä nyt sitten ollut ajankohtaista ja tämä seuraava vaihe on siitä sitten toipumista. Ja kuten tässä miekkojen 3 kuvaa sydänsurua, niin ilmeisesti tämä luopuminen sitten tai jonkinlainen irtipäästäminen on sitä aiheuttanut tai johtanut siihen irtipäästämiseen se sydänsuru, että täällä nyt ehkä näkyy jotain sellaista, loukatuksi tuleminen on yksi asia, joka täällä näkyy, että toinen on loukannut tunteita niin pahasti, että se johtaa tähän on johtanut tähän irtipäästämiseen, mutta siihen voi olla muitakin syitä, että jonkinlainen menetys täällä nyt sitten ja johtaa tähän muutokseen tämän kuolemakortin kanssa, eli jotain vanhaa sieltä nyt on, siellä on nyt jonkinlainen joku asia päättynyt ja nyt olisi sitten jotenkin nostettava katse täältä kaivosta ja suunnata se katse muualle, että täällä on hieman tällaista vaikeutta selkeästi päättää, että mihin keskitytään, että toinen pää tuossa katsoo tuonne toiseen suuntaan ja toinen toiseen, niin ollaan jotenkin sen vanhan ja uuden asian välissä, että jotenkin on vaikeaa tehdä niitä päätöksiä tässä ajassa, mutta silloin tulisi ehkä mieluummin olla paikoillaan, jos ei oikein tiedä minne mennä, mutta että tässä tämän sauvojen lähetin kanssa nousee sellainen uusi ja nuorekas energia, joka on kiinnostunut ja innokas näkemään, mikä vaihe täältä on tulossa seuraavaksi. Tässä on sellaista elämän innokkuutta ja inspiroitumista, eli tässä kohtaa on sitten jo päästetty irti ja parannuttu näistä tällaisista menneistä asioista ja menneistä haavoista. Tämä karhu on hyvin suojeleva ja huolta pitävä energia, eli jonkinlaista suojausta siellä on mukana ja se antaa tämän tietyn ajanjakson aikaa olla täällä omassa energiassa ja kerätä taas sitä voimaa ja parantua näistä vanhoista tappioista. Mutta täällä sanotaan, että tälle tilanteelle nyt tulisi vaan antautua ja tulisi nostaa se katse tuolta kaivosta tai sivuilta tai jos kävelee niin, että katsoo taakseen, niin ei näe mitä edessä on. Kävelystä eteenpäin tulee kovin vaikeaa, ei nähdä minne mennään tai törmätäänkö johonkin tai ehkä siellä edessä olisi paljon asioita, joita olisi hyvä nyt huomata. Sellaisia uusia asioita, että sinne niin kuin
taaksepäin ja menneisiin asioihin ja tilanteisiin katsominen, niin se jotenkin ei sitten palvele teitä enää. Katsotaan vähän lisätietoja. Ryhmä 3. Mitä on seuraavaksi luvassa rakkauteen? Mitä on luvassa rakkauteen? Ryhmä 3. Meillä on miekkojen rouva, narri sekä sauvojen 6. Ja täällä nyt näkyy, että tässä uudessa alussa onnistutaan seuraavaksi. Se on hyvin selkeänä tässä, että jotain halutaan katkaista, jotain, mikä ei enää kuulu siihen tässäkin tähän kukka-asetelmaan, että poistetaan sieltä joku huonoksi mennyt palanen ja keskitytään siihen, mitä siitä on sitten jäljellä ja kokemusta vahvempana, jotakin sellaista. Ja tässä tulee paljon sitä, että tulisi keskittyä itseen ja omiin asioihin ja tekemisiin ja huomata sitä kauneutta siinä, mitä on siinä hetkessä ja omassa elämäntilanteessa. Että täältä on tulossa tällaista innokkuutta ja inspiraatiota, kuten tämän sauvojen lähetin kanssa. Jotain aivan uutta on alkamassa ja se on selkeästi syy juhlaan sitten. Täällä voi olla nyt luvassa sellaista ehkä useampikin uusi henkilö. Nyt sitten saattaa kaivata huomiotasi ja haluaa esimerkiksi soitella. Täältä nousee, eli puheluita voisi olla kovasti tulossa. Ja sellaista, että käydään ulkona ja täällä selkeästi tavataan ihmisiä, ollaan jossakin julkisilla paikoilla, tullaan huomatuksi ja ollaan jotenkin valmiita sellaiseen. Tässä näkyy sellaista voitokkuutta ja että me saadaan muilta sellaista tunnustusta. Sauvojen 6 on aina aika suosittu ja pidetty henkilö, mutta viittaa myös onnistumiseen tässä paranemisen prosessissa ja niistä vanhoista asioista luopumisessa, niin tässä on todella onnea liittyen siihen asiaan. Ja kuten tässäkin kortissa sanotaan, että jotakin uutta on tulossa elämäämme, kun jostain vanhasta on päästetty irti, niin se tässä näkyisi, että jotakin uutta alkua on selvästikin luvassa. Ja joillekin nousee sellainen viesti sieltä menneestä, että jokinlainen kolmiondraama olisi siellä menneisyydessä ollut kyseessä, kuten täällä on tämä miekkojen 3 sekä tämä sauvojen 2, niin että siellä on joku tällainen tilanne saattanut olla, ja tämä tulisi nyt kokonaan jotenkin luovuttaa tämän asian suhteen, että sitä ei tulisi enää miettiä, että voi se paraneminen siellä alkaa, että tulisi vaan keskittyä nyt siihen itseen ja johonkin ja tähän uuteen alkuun ja etenemiseen, että annetaan se mahdollisuus itselle huomata niitä uusia asioita ja niitä omia asioita ja päästää tavallaan tällaisista draaman teemoista ja useimpien ihmisten siihen tilanteeseen vaikuttamisesta, niin päästää siitä kaikesta irti ja unohtaa se ja jotenkin jättää omaan arvoonsa nämä menneetkin asiat, että olisi tärkeää nyt keskittyä siihen, mitä on edessä. Ja katsotaan mitä muuta täältä nyt näkyy sinne tulevaisuudelle, että mitä on luvassa sinne teidän rakkauselämään nyt seuraavaksi.
Täällä on tulossa jonkinlaista laajenemista. Hyvin kesäinen kortti. Katsotaan mitä muuta. Ryhmä 3. Mitä seuraavaksi on luvassa rakkauteen? Eli että elämä on täynnä tällaisia jatkuvasti muuttuvia syklejä, ja kun vastustamme muutosta, vastustamme luonnollista elämän virtaamista, ja sillä luomme sellaista tarpeetonta stressiä. Tulisi mene virran mukana ja tulet olemaan yllättynyt siitä, mihin se johtaa tai minne se vie. Eli jotakin nyt uutta sen tutun ja tuttuuden ja arkisuuden ulkopuolelta olisi tulossa jonkinlaista yllätystä, tällaista laajenemista. Ja tämä hedelmäinen puu vaikuttaisi sellaiselta palkinnolta, ja tämä on jotenkin palkitsevaa sitten, kun täältä tulee tällainen yllätys, joka elävöittää, virkistää, saa näkemään sellaisen elämän valoisamman puolen ja vähentää tätä stressiä ja juuri sitä mennyttä draamaa, josta on aiheutunut tätä stressiä ja kuormaa, jonkinlaista tunnekuormaa, niin ne asiat voi heittää sinne kaivoon ja miettiä, että no menetinkö mitään, että jollain tavalla luopua ja päästää se kaikki tuolta niin kuin, vähän kuin vessanpöntöstä alas, että kaivosta alas, että nyt tulisi keskittyä siihen, mitä on täällä ulkopuolella koko maailma, että se pimeä likakaivo sinne omaan arvoonsa, niin jättää ne asiat ja stressaavat tunneasiat sinne ja katsoo, mihin tämä nyt johtaa, tämä seuraava vaihe, että tässä koitetaan sanoa sitä, että tulisi luottaa jotenkin tähän johdatukseen ja tällaiseen flowhun ja elämän virtaukseen, että se tuo sellaista kaivattua laajentumista, mitä tulee tähän rakkauselämään. Ryhmä 3, mitä on luvassa seuraavaksi? Meillä on täällä miekkojen 10, narri, miekkojen 6 sekä tähti. Eli tässä nyt näkyy selkeästi sellainen oikein rankka tilanne, jossa on paljon sellaista hukuttavan paljon sellaisia tunteita, joita tuntuu, että on vaikea kestää, vaikea kantaa. Joku on yleensä tässä miekkojen 10 tehnyt jotakin sillä tavalla, että sieltä on tullut oikein iso pudotus ja pettymys, ja yleensä nämä puukot tai miekat ovat jonkun selässä, että on jotenkin koetaan, että on puukotettu selkää, joku likainen temppu on ehkä tehty, ja vastaavaa täälläkin on nämä sormet viety tältä kaverilta tässä, ja jotenkin oikein sellaista röyhkeääkin toimintaa siellä on ollut, ja ollaan siihen pettyneitä, että tästä tulisi nyt jotenkin tästä energiasta sitten on luvassa sitä, että vähän saatte etäisyyttä niihin asioihin, aika on jo ehtinyt parantaa ja huomaatte niitä sellaisia hyviä puolia ja tätä uutta avartuvaa alkua täältä. Ja tässä nyt mennään ihan erilaisiin maisemiin, jollain on luvassa muutenkin elämään sellaista elämänmuutosta, että voi olla joku, että kiinnostaa joku uusi asia, vaihtaa maisemaa tai
työpaikkaa tai alaa tai voi olla monenlaisia muutoksia tässä nyt muutenkin ja juuri sellaista, että mitä itse halutaan. Kysytään, että mitä itse halutaan elämältä ja millaiseksi sitä halutaan muuttaa ja mennään jotenkin kohti sellaisia uusia unelmia ja tässä on todella paljon tällaista eteenpäin liikkuvaa energiaa, että jätetään sieltä niitä vanhoja asioita, vanhoja kaunoja ja ihmisiä sinne menneisyyteen ja laajennetaan tätä horisonttia, että mitä tuolla edessäpäin on näkyvissä. Maata on ilmeisesti näkyvissä. Se on hyvin kaivattua. Sen jälkeen täällä on tätä hukkumista ja sen jälkeen kaivataan vakaalle maalle, jossa asiat on hyvin ja ollaan turvassa, että elämä ei ole koko aika sellaista taistelua ja kamppailua, niin täältä nyt tulee sellaista jotakin kuin pyynnöstä, että ehkä on jotain tosissaan toivottu ja pyydetty ja hartaasti kaivattu elämään jotakin, niin tästä tähtikortista tulee mieleen sellainen lohtu, että pyyntöihin ja rukouksiin nyt vastataan, että joku sellainen lohdullinen energia, joka auttaa näissä muutoksissa ja pääsemään irti näistä asioista, jotka aiheuttavat sellaista stressiä vähintäänkin, mutta jonkinlaista kaaosta ja negatiivisuutta elämään, että täällä voi olla hyvin synkeitä tunnelmia ja asioita ollut, niin jotenkin tässä tapahtuu nyt progressiota ja mennään eteenpäin ja päästetään niistä vanhoista irti ja saadaan sellaista toiveikkuutta ja lohtua elämään. Ryhmä 3. Mitä on luvassa rakkauselämään? Ryhmä 3. Ja meillä oli äsken tuolla sellainen se paranemiskortti, jossa oli talvi ja nyt tässä on tämä kesä, niin talvi muuttuu kesäksi ja kylmä lämpimäksi ja jotenkin olosuhteiden parannusta on kyllä luvassa. Ja täällä on myös tämä miekkojen kuningas. Miekkojen 9. Hallitsijatar. Miekkojen 6 uudelleen sekä sauvojen 4. No täällä on nyt kahdenlaista viestiä, että yksi näyttäisi sellaiselta, että tämä menneisyyden henkilö saattaa katua jotakin asiaa siellä, ehkä miten on kohdeltu tai sanottu ja saatetaan yöllä tai jossain kohtaa laittaa tällaista anteeksipyyntöviestiä ja kirjoittaa, että halutaan kertoa, että ollaan katuvaisia ja pahoillaan jostain ja että nähdään, että olette tällainen ainoa ihminen siellä ja tunnustetaan sitä, että olette arvokas ja jotenkin jopa imarrellaan ja kaipuu olisi niin kuin palata siihen hyvään suosioonne ja yhteyteen ja yhteen jopa. Tämä on hyvin selvästi joillekin tulossa, mutta että joku haluaisi sitten korjata virheensä ja saada teidät takaisin puolelleen, mutta myös sitten joillakin, kellä tämä prosessi on mennyt niin, että ne vanhat asiat ovat jääneet täysin sinne taakse, niin täällä olisi sitten joku, joka rohkenee, joku aivan eri henkilö, ottaa nyt yhteyttä ja haluaa olla jotenkin tulla teidän elämäänne ja teitä kohti hyvin päättäväisesti. Ja täältä on tätä
Että silloin juuri kun tuntuu, että ollaan täysin jotenkin yksin ja ei ehkä ole ketään näköpiirissä, niin täältä tämä valo sitten herättää ja pimeyteen tulee sellaista uutta aamun sarastetta, niin täältä tulee joku sellainen uusi kirkastava energia, joka tuo tällaista laajennusta elämään ja sinne ihmissuhteisiin. Joku, joka näkee teidät sellaisena kuin te olette ja osaa arvostaa teitä ja pitää sellaisena hallitsijattarena, että tunnustaa sen teidän arvon ja näkee sen, että ei laiminlyö sitä ja pidä sitä jotenkin itsestäänselvänä asiana, vaan joku, joka ihailee teitä, saan sellaisen viestin ja siellä olisi luvassa sitten tällainen tapaaminen ja halu tutustua siihen henkilöön, kenestä ollaan kiinnostuneita ja joka nähdään jotenkin tällaisessa hyvässä valossa. Täällä voi olla siis kumpaa vaan mahdollisuutta, mutta jotenkin tulisi nyt antautua vain tälle elämän flowlle ja mennä eteenpäin hetki ja tilanne kerrallaan ja välttää sitä sellaista stressaamista menneistä asioista tai liiemmin tulevistakaan, että tässä jotenkin kerrotaan, että nämä asiat tulevat vain eteenne ja että joka tapauksessa tulet olemaan yllättynyt ja että sitten näkee, mihin se johtaa, mutta muutosta ei tulisi vastustaa ja tulisi seurata jotenkin niitä omia tunteita, jotka toimivat sellaisena suunnannäyttäjänä, että minne sitten edetään seuraavaksi, että missä on sellainen itselle paras energia, missä tuntuu hyvältä olla ja mitä tuntuu hyvältä tehdä ja kenen kanssa olla tekemisissä, että mitä ne teidän tunteenne sitten teille kertovat ja näyttävät, minne ne näyttävät, että tulisi mennä, mutta jotenkin tämä muutos tulisi sitten hyväksyä nämä syklin muutokset, joita on tulossa, mutta täällä on luvassa jotain menetyksen myötä laajenemista, että loppujen lopuksi täällä on enemmän tätä sadonkorjuuta ja vaurautta kuin mitä siellä sitten aiemmin oli näissä kuvissa näitä miekkoja täällä lähinnä ainoastaan, niin nyt on sitten se talvi juuri muuttunut kesäksi ja saadaan jonkinlaista palkkiota ja tällaista toiveikkuutta ja jonkinlaista hellyyttä elämään. Ja tässä oli tämä tulkinta tällä kertaa. Jos olet kiinnostunut henkilökohtaisesta tulkinnasta, niin voit laittaa minulle yhteydenottopyynnön sähköpostiini, jonka löydät tuolta videon tiedoista. Ja tavataan taas seuraavan tulkinnan parissa, joten hei hei, ryhmä 3. Hei te, jotka valitsitte ryhmän 4 ja tämän aika jakaa kortin. Katsotaan, mitä on seuraavaksi luvassa rakkauteen ja aloitetaan näistä. Meillä on täällä puhdistautuminen ja katsotaan täältä vielä mitä on luvassa rakkauteen ryhmälle 4. Meillä on intohimo ja magneettinen ja viettelevä energia ympäröi sinua tässä hetkessä. Nauti siitä. Eli jonkinlaista intohimoista yhdessä vietettyä aikaa on nyt luvassa. Ja tässä nyt tämän puhdistautumisen kanssa, niin joillain saattaa olla jopa hyvinkin mukaansa tempaavaa intohimoista aikaa, että tulisi jotenkin pitää huolta, että se yhteys tai yhdessä vietetty aika sisältäisi vähän muutakin, että tässä on paljon tätä viettelevyyttä ja puoleensa
toisen puolensa vetämistä, mutta jotenkin tässä nyt kehotettaisiin ehkä vähän pitämään pää kylmänä ja ehkä jopa keskustelemaan välillä ja tulisi ehkä jotenkin rauhoittaa ikään kuin jotain yhteyttä nyt tässä, joka on joko alkamassa tällainen uusi intohimoinen alku jonkun kanssa tai sitten jo olemassa olevassa suhteessa jonkun kanssa, niin tässä nyt jotenkin haluttaisiin jopa hieman rauhoittaa niitä intohimoisia energioita. Kyllä harvemmin tällaista viestiä kerrotaan, mutta mitä on seuraavaksi luvassa rakkauselämäänne? Tämä on tämä. Eli meillä on täällä voima, sauvojen 8, miekkojen kuningas sekä hirtetty. Eli tässä nyt jotenkin näkyy tämmöinen henkilö, joka tässä voi olla nyt sellaista vuoristorataa jonkun kanssa, että jotenkin sellaista hyvin rauhatonta aikaa jonkun kanssa nyt sitten, että voi olla niin intohimoinen suhde jonkun kanssa, että siellä on jonkinlaista riitaa ja kiistaa, jotain painimista nyt jonkun kanssa, mutta myös sitten tällaisia intohimoisia voimakkaita tunteita tätä toista kohtaan, niin joku tällainen hyvin voimakas tulinen energia ja tulinen ajanjakso on nyt jonkun kanssa luvassa, niin tässä on tällaista nopeutta ja jonkinlaista jopa toksista energiaa. Täällä on näitä jonkinlaisia, täällä on näitä sieniä, niin tässä voi olla nyt sellaista vauhdikasta ja tunteikasta aikaa jonkun kanssa, niin hyvässä kuin pahassa. Ja tämä henkilö, jonka kanssa olette tekemisissä, niin hän on jotenkin hyvin päättäväinen ja voimakastahtoinen ja haluaa teidät jotenkin itselleen. Hän saattaa aika semmoisella määrätietoisella tavalla teitä lähestyä ja jollain tavalla täältä tulee sellainen pommittamisen energia, eli jopa viesteillä ja soitoilla tavoitella teitä ikään kuin hieman jatkuvasti, ja joku koittaa hyvin paljon saada teidän huomionne ja tässä nyt sitten jollain tavalla tulee tätä tällaista kesyttämisen energiaa, että tulisi jotenkin rauhoittaa tämä tilanne ja jotenkin rauhoittaa tämä tilanne, kuten tässä tämä kesyttää tätä olentoa tai kamppailee sen kanssa, ja tämän hirtetyn myötä myöskin, niin tässä jotenkin kaivataan sellaista myös rauhaa. Ehkä joku on hyvin innokas ja lähestyy teitä, että koette sen jopa välillä hieman ahdistavana, jolloin kaipaatte tällaista rauhaa ja hiljaisuutta ja rauhassaoloa ja haluatte ehkä jollain tavalla tuoda siihen suhteeseen sellaista tasapainoa. Myöskin jos täällä on tällaista riitaa, niin tämä yhdessä vietetty aika, niin tahdotaan siihen sitä rauhaa ja että ei kinastella ja ettei aina äidy se yhdessä oleminen joksikin voimakkaaksi riidaksi. Niin halutaan jotenkin vetäytyä ehkä vähän myös omaan energiaan, saada sellaista omaa aikaa, hiljaisuutta ja varsinkin sitä konfliktittomuutta. Eli jonkinlaista tasapainoa haetaan ja meillä on 2 kertaan tämä luku 8 ja se viittaisi muutokseen, niin tässä on selkeästi jonkinlainen kaipuu
muutokseen, mitä tulee tähän tiettyyn hyvinkin puolensa vetävään ja intohimoiseen suhteeseen, mutta jonkinlaista tasapainoa siihen selvästi kaivataan. Katsotaan vähän lisätietoja, että mitä tähän rakkauselämäänne on nyt seuraavaksi luvassa. Ryhmä 4, mitä on luvassa seuraavaksi? Meillä on rakastavaiset. Maagikko. Pentakkelien lähetti. Pentakkelien kuningatar sekä sauvojen 7. Ja tästä saan nyt sellaisen viestin, että on joku henkilö, joka vetää teitä puoleenne ja tulette hyvin toisaalta juttuun. Tämä voi olla ihan suhde tai uusi tuttavuus tai tällainen henkilö, joka teitä nyt sitten lähestyy. Niin tulette toisaalta hyvin juttuun ja tästä jotain ehkä haluttaisiin pysyä tässä yhteydessä ja ehkä tavallaan pidättekin siitä saamastanne huomion osoituksesta ja vastaavaa, mutta jotenkin tämä tällainen, että ollaan vähän valppaana, että kun ollaan tekemässä mitä tahansa muuta, niin tämä henkilö ei jotenkin jätä rauhaan, vaan hän niin kuin tässäkin, kun keskitytään tähän asioiden järjestelyyn ja omaan aikaan täällä kotona mukavasti, niin täällä tämä lintu tulisi ikkunasta vaikka sisälle, niin täältä tämä lintu katselee ja olisi heti jotenkin huhuilemassa tuolta ikkunasta ja vaatii sen teidän huomionne. Ja ehkä juuri lintujen myötä niin mieleen tulee nämä viestit ja ehkä puhelut, jonkinlainen pommittaminen sieltä. Ja tässäkin, että kun oltaisiin tekemässä jotain yksin, niin toinen ei anna hetkeäkään rauhaa, että kuten koirat, kun seuraavat lojaalisti tätä isäntää, niin tämä kävelee perässä ja tarkkailee koko ajan, että on hyvin kiinnostunut, mitä olette tekemässä ja haluaisi viettää kaiken aikansa niin kuin teidän seurassanne ja yhdessä, niin sieltä tulee juuri sellainen kaipuu vähän siihen omaan tilaan ja maagikon kanssa siihen omiin askareisiin ja omaan tekemiseen halutaan löytää aikaa, niin tässä jotenkin toivotaan sellaista puhdistumista ikään kuin, että ei olla koko aika siellä toisen energiassa, vaikka ollaan hyvin yhteensopiva pari ja rakastavaiset ja tässä on paljon potentiaalia ja voimakkaita tunteita tässä yhteydessä, mutta kaivataan silti sitä jonkinlaista itsenäisyyttä sekä vakautta, että pitäisi hetki niin kuin saada vähän hengähtääkin ja olla siellä itsekseen ilman, että puhelin soi ihan koko ajan tai jotain vastaavaa, että täällä nyt hyvin paljon on mukana tämä tällainen tarkkaileva ja erittäin kiinnostunut energia. Katsotaan, mitä muuta siellä näkyy nyt seuraavaksi rakkauselämäänne. Mitä on tulossa? Ryhmä 4, mitä on tulossa rakkauselämäänne seuraavaksi? Meillä on tämä tasapaino tai vakaus, niin sopii tähän kyllä oikein hyvin. Ryhmä 4, mitä on luvassa seuraavaksi rakkauselämään? Meillä on uudelleen tämä intohimo täällä, mutta koitetaan saada tätä vakautta ja vähän muunkinlaista viestiä. Mitä on luvassa rakkauteen? Täällä sanotaan, että ole varuillasi siitä, että se mitä sinä heijastat itsestäsi
on samaa kuin mitä tässä toisessa, että ole varovainen, mitä heijastat ulospäin, sillä että sellaiset ominaisuudet, joita ihailet tässä toisessa henkilössä, niin niitä on sinussakin, mutta yhtä paljon on myös sellaisia ominaisuuksia, mistä et pidä, ja näitä ominaisuuksia olisi niin kuin myös teissä, että jonkinlaista reflektointia ja peilaamista tämän henkilön kanssa, että ollaan hyvin samanlaisia niin hyvässä kuin pahassa ja ollaan jo toisten tunteita peilaavia, eli tämä on vähän sellainen leimahdusherkkä suhde, joka täältä joko on jo elämässäsi tai on tulossa, niin täällä on sellainen kipinä, että tämä on hyvin tulenarka suhde, jossa niin hyvässä kuin pahassa jotenkin heijastetaan niitä toisen tunteita ja ruokitaan tavallaan niitä entisestään, että hyvin intohimoinen suhde, mutta myös sitä riitaa ja kinastelua saattaa siellä olla. Ja kuten tästä tasapainon kortista nousee uudelleen ilmi, että halutaan jonkinlaista vakautta, ja kun täällä on nämä joutsenetkin, niin haluttaisiin olla sellainen tasapainoinen ja pitkäaikainen ja pysyvä pariskunta, että jotenkin täytyisi näitä energioita sitten tässä suhteessa rauhoittaa. Ryhmä 4. Mitä on seuraavaksi luvassa? Mitä on luvassa rakkauteen? Ryhmä 4. Meillä on pentaakkelien 8, lisää joutsenia sekä tämä rakastavaiset uudelleen, hallitsija ja pentaakkelien kuningas. Eli tässä jotenkin haluttaisiin molemmin puolin sitä vakautta, mutta nyt saattaa olla joku vain sellainen vaihe, tai jos tämä on juuri, että ollaan vasta tavattu, niin se on ikään kuin sellainen vaihe sitten, että joku, mikä tässä seuraavaksi vain on tulossa, että se on jotenkin tunneherkempi ja alttiimpi tällaisille tunteenpurkauksille tämä suhde tällä hetkellä, mutta siellä on toivetta siitä, että saadaan asiat toimimaan ja että oltaisiin pitkäaikainen pari ja että saataisiin se suhde sieltä jotenkin stabiloitumaan. Ja tässä tämä henkilö on hyvin kyllä määrätietoinen siinä, että haluaa tavoittaa teidät ja haluaa pysyä kanssanne tekemisissä ja toivoo saavansa teidän kiintymyksenne ja huomionne ja haluaa jotenkin tehdä siitä sellaista pysyvää. Ja täällä on tämä jotenkin sellainen kemia ja viehätysvoima, jota ei voi kieltää, että on välillänne tällaisia tunteita, niin se on jotenkin hyvin voimakasta ja se kyllä tiedostetaan tässä hetkessä sitten, että tässä on nyt näin paljon tunnetta. Katsotaan sitten katsotaan vähän lisää. Ryhmä 4. Ryhmä 4. Mitä on seuraavaksi luvassa rakkauteen? Ja meillä on luvassa sitten tätä muutosta tämän onnenpyörän kanssa.
meillä on maljojen 9 sekä maljojen 6. Eli täältä nyt sitten tämä toive tähän ilmeisesti vakiintumiseen tai vakaampaan tilanteeseen, niin on luvassa, että jonkinlainen ratkaisu ongelmaan on luvassa ja huomataan tämä täysin kieltämätön yhteys ja osataan pysyä siinä toisen kanssa ja jakaa tätä aikaa nätisti ja tunnustetaan sitä kiintymystä toiselle ja kerrotaan tunteista ja jotenkin tällainen hertainen ja erittäin romanttinen lämmin suhde on tässä nyt sitten kyseessä. Että oli nyt sitten kyse jotenkin vaikeammasta vaiheesta, missä on paljon riitaa tai jotenkin karannut käsistä sellainen pelkkä puhdas intohimo, niin tähän on sitten luvassa sellaista vakautta ja vähän muunkinlaista, jotain muutakin syvyyttä tähän suhteeseen, että jollain tavalla löydetään sellainen rauha ja huomataan sitä sellaista lempeyttä, että kuljetaan sitten yhdessä käsi kädessä ja osoitetaan sitä kiintymystä ja hellyyttä. Ja se jotenkin muuttuu tämä suhde vähän sellaiseksi tasapainoisemmaksi ja monipuolisemmaksi, että jos on lähiaikoina ollut pelkkää riitelyä jonkun kanssa, niin siihen olisi tulossa tasapainoa. Ja sitten taas, jos vaikka jos on joku voimakas alkuhuuma tai vastaavaa, niin se sitten löytää vähän uusia ulottuvuuksia jonkun henkilön kanssa. Ja tämä olisi sellainen henkilö, joka on todella paljon teihin yhteydessä, haluaa todella sen huomionne ja se, joka kävelee perässänne kaiken aikaa, että tunnistatte kyllä sitten, kenestä on kyse, kun tämä ihminen joko on jo siellä elämässä tai ilmaantuu siihen ja haluaa kaiken huomionne, niin tästä henkilöstä on silloin kyse. Ja maljojen 6 sekä rakastavaisten kanssa, niin tämä saattaa olla se sellainen elämän rakkaus tai sielun kumppani, jopa jotakin hyvin voimakasta, että täällä sen vuoksi se toive siitä toimivasta suhteesta on olemassa ja sekin sieltä ilmeisesti saavutetaan. Mutta tällaista paljon yhdessä vietettyä aikaa on jonkun kanssa luvassa ja tämä oli teidän tulkintanne tällä kertaa ryhmä 4 ja toivottavasti piditte tästä ja mikäli olet kiinnostunut myös henkilökohtaisesta tulkinnasta, löydät sähköpostini tuolta videon tiedoista ja voit laittaa minulle yhteydenottopyynnön, joten tavataan taas seuraavan tulkinnan parissa. Hei hei, ryhmä 4!